poliitikkojen pitäisi hirveän paljon enempi kiinnittää huomiota siitä, että miten ne puhuu, miten ne viestii, miten ne kertoo sen tarinan, koska siinä tapahtuu se käppi myös aika paljon, että niitä päätöksiä ei osata perustella. Meillä on tarina hukassa. Sitten pitäisi tavallaan pystyä jossain tapauksissa myös ohittamaan tällaiset puoluepoliittiset rajat. Että ei mene niin, että ne puolueet, jotka on oppositiossa, ne automaattisesti aina vaan haukkuu, tyrmää ja näkee hallituksen toiminnassa pelkästään huonoja asioita. Mutta sitten kun ne samat puolueet ovatkin hallituksessa, niin ei se politiikan tapa tai tyyli tai ne ratkaisut, ne eroa kovin paljon toisistaan. Ja se on hirveän hämmentävää niin kuin äänestäjän kannalta, että onko mitään väliä, ketkä siellä hallituksessa on. Että on vaan aina oppositio, jonka mielestä hallitus tekee kaiken väärin, ja on taas hallitus, joka ei halua kuunnella oppositiota, koska he hallitsee ja heillä on kaikki valta. Ei ole yhteistä sellaista missiota, että mihin tätä Suomea ollaan viemässä, missä Suomi on esimerkiksi 10 vuoden päästä. Ja nämä päätökset tuntuu tällä hetkellä hirveän irrallisilta ja jotenkin niin kuin hahmottomilta. Vaikuttavaa viestintää ei ole ainakaan se, että laitetaan se konsultti tai lobbari asialle. Et sitten kannattaa olla hyvissä ajoin liikkeellä, pyytää analyysiä, näkemystä ehkä sieltä viestintätoimistosta, tietoa siitä, miten nämä lakiprosessit etenee. Me voidaan auttaa niin kuin hahmottamaan se tilanne, sen asiakkaan ongelma ja jopa tekemään jotain materiaaleja. Mutta sen jälkeen pitää siihen 50 metrin jälkeen, jos se on 100 metrin matka, niin sen jälkeen sen ihmisen pitää se loppu hoitaa itse, koska aina se henkilökohtainen kontaktointi ja se, että sä olet sen asian asiantuntija, on parempi kuin että sä ulkoistat sen jollekin muulla. Suomalainen politiikka.